väkevä isä, iankaikkinen luoja, väkevä isä, katso, me olemme kokoontuneet tänne Abidjaniin Jeesuksen väkevässä nimessä. Herra, tässä paikassa on ihmisiä, jotka eivät voi hyvin. Täällä on rampoja, täällä on sokeita, täällä on kuuroja, täällä on mykkiä, täällä on selkärangan ongelmaisia, halvaantuneita, syöpiä, kasvaimia, sydänongelmia, korkeaa verenpainetta, kaikenlaisia sairauksia auringon alla. Väkevä isä, nyt seison sinun väkevän neuvonpitosi edessä. Ja nyt julistan täällä minun hirvittävällä profetaalisella kielelläni. Että mikä tahansa kaikki sairaudet auringon alla täällä. Nyt annan teidät täysin Jeesuksen veren auktoriteetin alle. Jeesuksen iankaikkisen veren auktoriteetin alle. Isä Jeesuksen väkevässä nimessä. Nyt käsken hirvittävällä profetaalisella kielelläni, että rammat nouskoot ylös ja kävelkööt joka puolella nyt. Rammat jalat vahvistukoot nyt, kannatelkoot heitä ja alkakoot kävellä. Sokeat silmät poksahtakoot auki näkemään valoa, valoa, valoa ensimmäistä kertaa. Herrani, Jehova, sinä olet ainoa ystäväni. Minulla ei ole ketään toista ystävää, Jehova. Ja nyt pyydän sinua, isäni, Jeesuksen väkevässä nimessä, jotta voit poksauttaa auki kuurot korvat, että ne tulevat herkiksi. Jotta voit vapauttaa ne mykät kielet. Herra, julista nyt, että kaikki sairaudet auringon alla tulevat parantamaan Jeesuksen väkevässä nimessä. Se tulee olemaan lopussa. Se tulee loppuunsa. Se on täytetty. Rukous on loppu. Jeesuksen veren voima nyt hallitsee täällä. Nyt rammat nouskaa ylös ja kävelkää. Ja nyt sokeat, teidän silmänne voivat nähdä. Avatkaa silmänne. Ja käsken kuurojen korvien poksahtamaan auki. Missä tahansa on parantuminen, huutakaa, niin juoksemme luoksenne.